Tänä aamuna, kuulkaa, mä oon viime aikoina heräily aamuyöstä oikeastaan aika varhain ja siinä 4 ja 5 maissa. En tiedä mistä johtuu, mutta pirteä on ollut ja tänä aamuna kello oli pikkusta vaille 5, kun minä raotin toista silmään ja huomasin, että mitä kello vielä oli hämärää, mutta oli jo valoisaakin. Ja siinä kun minä heräilin, niin mun sydämelleni tuli rukous tämän hetken puolesta, näin tupaseurojen puolesta. Ja kun siinä rukoilin, niin minun henkeni tulo näkyy, jota sain katsella siinä. Siinä näyssä oli ihminen, jota odotettiin, jota kaivattiin jonnekin. Ja tämä ihminen tuli hyvin arkana ja varoen lähesty sitä kohdetta, mitä hän oli niin kuin kohtaamassa, minne hän oli tulossa. Ja mä mietin siinä mielessäni ja rukoilin, että mitä tämä tarkoittaa, mitä Herra sinä haluat tällä minulle puhua. Ja tiedätkö, minun sydämelleni tulee ajatukset Suomen kansasta. Näistä sanoista, jotka Herra antoi sydämelle, kun hän vielä oli kaukana, näki hänen isänsä hänet ja armahti häntä. Ja miten tämä koskettaa meitä suomalaisia, Suomen kansaa? Jumala on siunannut meitä suomalaisia runsaasti. Me ollaan oltu hyvinvointivaltio, me ollaan oltu hyvinvoiva kansa. Ja mistä se kaikki on johtunut? Meillä on kunnioitus olla Jumalan puoleen, me ollaan kuultu Jumalan sana, me on saatu jo vuosisatoja sitten Suomeen Jumalan sanan. Sitä on julistettu kirkoissa. Sitä on julistettu temppeleissä, rukoushuoneissa, sitä on puhuttu kodeissa, sitä on luettu yksityisissä hartaushetkissä, on rukoiltu, sana on tuotu esille puheina, on tuotu laulujen kautta. Tämä maan kansa on kunnioittanut Jumalaa, mutta tänä päivänä me nähdään sitä, että luopumus tapahtuu kansakuntana. Tässä maassa on hyljätty Jumalan sana. Tässä maassa on lähdetty miellyttämään asioita ja yhteiskuntia ja näitä järjestelmiä, joita tässä maailmassa on, niin sen kustannuksella, mikä on suomalaisuutta. Me on menetetty se identiteettimme, mikä on Suomen kansalla aina ollut, mikä on ollut perheillä, mikä on ollut kodeissa. Ja tämä on murheellista Jumalan edessä. Täällä sanotaan Hesekielin kirjassa, minä luen täältä otteen. Meidän maamme on, ja kansamme on hyvä palata takaisin Jumalan luokse. Täällä sanotaan näin. Sano heille, niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, Herra, ei ole minulle mieleen jumalattoman kuolema, vaan se, että jumalaton kääntyy tieltänsä ja elää. Tämä on Jumalan sana Suomen kansalle. Ei Herra vihaa Suomen kansaa, hän rakastaa meitä, mutta hän kutsuu, niin kuin isä odotti tuhlaa ja poikaa sieltä takaisin yhteyteensä. Ainoa mahdollisuus meillä on selviytyä tulevista ajoista on se, että me palataan takaisin Jumalan yhteyteen kansakuntana. Ja toinen asia, josta Jumala myöskin puhuu, on seurakunta. Herra toi minun sydämelleni kuvan seurakunnasta. Seurakunta on
seurakunta tänä päivänä, joka on Herran suunnitelma, Jumalan kutsuma, Jumalan nostama uskovien joukko, uudesti syntyneiden ihmisten joukko. Se on Jumalan seurakunta. Ja tänä päivänä myöskin seurakunnan kohdalla on niin, että on lähdetty sinne Tuhlaajapojan teille. Yksilö uskovina on lähdetty Tuhlaajapojan teille. Jumala on uskonut Suomen kansalle, Suomen kristikansalle. Hän on uskonut paljon. Hän on uskonut pyhän sanansa. Hän on uskonut lähetystyön. Hän on uskonut sen, että saan olla viemässä evankeliumin sanomaa maailman ääriin saakka. Suomesta on lähtenyt lähetystyöntekijöitä. Täältä on lähtenyt lähettiä maailman ääriin saakka. Jumala on uskonut meidän kansalle evankeliumin työn ja evankeliumin eteenpäin viemisen. Tänä päivänä ristikansa nukkuu. Se kutsumus, jolla Herra on meidät kutsunut, se on unohtunut. Se on jäänyt sivuun, se on jäänyt tärkeämmäksi. On tullut tämän maailman henki, tämän maailman rakentaminen, tämän maailman mielisuosio. On tullut myöskin seurakunnan keskelle, niin kuin se on tullut kansakunnan keskelle, miellyttää tämän maailman ruhtinaita. Sama miellyttäminen on tullut seurakunnan keskelle, miellyttää tämän maailman henkeä. Me ei uskalleta olla enää niitä Jumalan sanan tulisieluisia todistajia. Me ei uskalleta puhua Jeesuksen Kristuksen rakkaudesta, Jumalan valtakunnan totuudesta, siitä valosta, mikä tämä on Jumalan valtakunnassa, siitä puhtaudesta, siitä pyhyydestä, mikä Jumalassa on. Me ei uskalleta puhua. Tänä päivänä on liikkeellä julistajia, jotka sanovat, ei lainalla saa olla. Me ei olla Mooseksen lainalla, me ei olla rituaalilainalla, mutta me ollaan Jumalan moraalilainalla. On vain yksi Jumala, on vain Jumala, jota meidän tulee rakastaa, tuo yksi ainoa Jumala. Tämä on sanoma tämän päivän seurakunnalle. Rakasta Herraa, sinun Jumalasi, kaikesta voimastasi, kaikesta mielestäsi, koko sydämelläsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tämä laki on yhä edelleen voimassa, Jumalan kaksoislaki, Kristuksen käsky. Ja tänä päivänä Herra puhuu myöskin sinulle, yksilöuskova, joka olet lähtenyt omille teillesi. Sinä olet jättänyt sen isän kodin, lähtenyt etsimään maailman aarteita. Sinulle Herra sanoo, niin kuin hän sanoi Tuhlaajapojalle. Ja Tuhlaajapojan kertomus opettaa meitä. Hän opettaa meille. Niin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisella on yltäkyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Miksi Jumalan kansa kuolee nälkään? Siksi, että he ovat lähteneet pois sieltä Jumalan aterian ääreltä tuonne sikokaukaloiden äärelle etsimään lihalleen mieltymystä ja mielihaluja. Täyttämään oman mielen ajatuksia. Monet on uupuneita, monet on langenneita, haavoitettuina siellä tiepuolessa, syömässä sikakaukaloista. Mutta isä odottaa, yhä edelleen hän odottaa takaisin. Vaikka sinä olet kuinka kaukana, tänä näkyy valtas minut siinä aamuhetkessä. Vaikka se yksinäinen, harhaileva, etsivä, kaipaava tuhlaaja poika oli siellä tulossa, niin isä oli odottanut tänä iltana, tänä hetkenäkin isän sydän odottaa sinua, joka olet lähtenyt omille teilles. Tule isän kotiin, sinä saat kaiken sen takaisin, mitä sinä oot siellä tuhlannut puhtautes, tuhlannut sydämes uskollisuuden, oot tuhlannut kaiken sen, mitä sinä isältä sait. Ne puhtaat vaatteet oli ryvetetty siellä sikakaukaloilla, mutta sinua odotetaan, isän sydän odottaa sinua tänä päivänä. Tule kotiin, tule kotiin. Me luettiin tuossa, ei ole, Jumalalle ei ole mieleen jumalattoman kuolema,
ellei sinun sydämesi ole pesty puhtaaksi Jeesuksen verellä, ellet sinä ole koskaan tullut Herran tykö, sinä oot jumalaton. Ymmärrätkö? Sinä oot jumalaton. Ja jumalattoman päämäärä on kuolema, iankaikkinen ero elävästä Jumalasta. Mut kiitos Herralle, armoa vielä tarjotaan tänä päivänä. Vielä on armon portti auki ja se armon portti on Kolkatan keskimmäisen ristin juurella. Siellä missä Jeesus sovitti maailman synnit. Siellä missä hän antoi vapauden meille elää vapaudessa, vapaina synnistä, vapaina tästä maailmasta elää. Jumalan tahdon mukaisesti ja hän antaa voimansa siihen, että me voidaan elää se. Itsessämme me ei voida sitä. Ja joku sanookin näin, että ei se laki meitä kosketa, ei me olla lainalla, mutta lueppa. Ystävä, mä annan sinulle pikku vinkin. Lueppa sieltä vuorisaarnaa. Kun Jeesus opetti, se oli vielä tiukempi. Ja nyt sä sanot, että no eihän sitä kykene kukaan täyttämään. Ei kykenekään. Ilman Kristusta sinä et koskaan selviä taivaaseen. Koskaan sinä et löyä iankaikkista elämää, et saavuta sitä. Mutta Kristus Jeesus, meidän vapahtaja, otti sen paikan ja lunasti meidät näistä kaikista meidän heikkouksista, meidän vajavaisuuksista, kaikista niistä rikoksista, jota meillä jokaisella on. Meillä jokaisella on syntiä, me langetaan ja me erehytään, mutta se verilähde, se Kolkatan keskimmäinen risti puhuu tänä päivänä parempaa kuin siellä Aabelin veri. Tuon veren kautta me päästään puhtaina, pyhinä isän eteen. Me uskalletaan tulla sen ansion tähden, mitä Jeesus sanoi. Ja isä odottaa. Isä odottaa. Tervetuloa taivastielle sinulle, joka tätä kuuntelet. Jos et ole sille tielle vielä lähtenyt ja jos oot sieltä pois poikennut niille tuhlaaja tytön ja pojan reissuille, tervetuloa kotiin. Isä odottaa. Amen.